Moi! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja mä oon Ruu. Ja mä oon Tikku. Nyt on tapahtumassa tosi jännittäviä uutisia. Nyt ollaan menossa hakemaan mestari Tikkua. Me mennään katsomaan meille kissaa. Se kissa on tommonen bengali. Jos kaikki nyt menee hyvin, ja se on hyvä ja se tykkää meistä, niin sitten tämä kissa lähtee meidän mukaan. Mutta se on Helmin kissa. Niin. Se jäi sepä. Oi ei, hän tuli mukaan! Mä näytän sitten lisää tätä kissaa ei kunnolla, kun me päästään kotiin. Mä en voi ehkä uskoa tätä. Sen nimi muuten on nyt Tikku, jos ette ole huomannut. Nyt Tikku pääsee ekan kerran vapaaksi meidän kotiin. Läppärin nimi on Lil Stick. Niin. Tämä on sun uusi koti. Itketkö sä? Mä oon vähän ihmeessä, kun se äitiä iskee. Hän on niin hieno. Me ei mitään kuulemma leikkiä sen kaa vielä ennen kuin mennään nukkumaan, koska muuten se riehuu koko yön. Okei, me ostettiin Tikulle tämmönen. Me ostettiin sille tämmönen raapimispuu. Mitä täällä on? Mä tuon sen nyt tänne. Tikku on nyt alkanut täällä jo leikkimään. Nyt tulee Ellan ensireaktio Tikkuun. Sinne on Tikku vai? Joo. Hyvä. Pienempi kuin mä luulin. Niin. Sulla on kulmakarvat. Sillä on kulmakarva. No yks kulmakarva. Vai Tikku, ootko sä reipas? Oot! Mä vein hänet tänne vessaan, et hän kävis siellä pissalla. Mutta nyt hän luulee, että se on hiekkaranta. Mä näin Helmin maistorissa, että ne on hankkinut kissan, niin mä heti soitin. Mun on ensi tapaaminen. Pää on niinku mun nyrkin kokonen. Tikku, tuu ulos sieltä. Tule. Tikku. Onko se nimi Tikku? Mestari Tikku. Mä voin kuvitella, että susta tulee semmoinen kissarakastaja, joka vie tuolta kaikkiin näyttelyihin. Ton iska on joku kuuluisa näyttelykissa. Oikeesti? Joo. Mä kävin kissanäyttelyissä. Eikö tässä tule aika lihaksikas tai semmoinen? Meillä on tullut vieras. Kattokaa, miten me tultiin. Me tultiin laukussa. Stickers. Oh-oh. Stickers näki heti. Stickers. Haluatko mennä valjaisiin, Tikku? Kun katsoo tuolta ihan, mitä tapahtuu. Toi. Tää on mun vanha vessa. Lähestytään uhkaavasti. Terve, olemme tulleet jääkiekkotreeneihin. Ensi viikolla on tosiaan meidän peli. Mä oon noihin pipo, niin mä saatan kuolla. Hei Katja, millä salaisella aseella sä aiot tuhota runnipäkin? Poikittaista mailaa. Me nähtiin viime vuodakin, joo, niin sitä lisää. Täällä on treenit kovassa käynnissä. Harjoitus. Mikä on sun salainen ase voittaa Ronny Back? Tää joukkue. Tää on niin paljon parempi. Entä Niina? Pienet tollaset. Mikä toi on? Vyökoukku. Mikä se on? Low blow. Low blow. Mä näytän nyt miten mä teen maalin siellä pelissä. Hyvä. Hyvä. Tuo on vaan liian hyvä maalivahti. Mä tulin just kotiin ja tänään on toinen päivä, kun Ruu ja Tikku tutustuvat. Näkikö se sun lelulla? Kattokaa, Tikku näki itsensä peilistä. Kattokaa se häntä. Ruu on nyt mennyt yläkertaan vakoilemaan. Toi on sen vakoilupaikka aina, jos on uusia ihmisiä. Mä näytän tässä samalla meidän uuden ostoksen. Se on tämmönen lämpöpeitto. Ruu tykkää tästä tosi paljon. Talvi urheilusta toiseen. Me ollaan nyt tultu laskettelemaan. Lautailemaan. Mä oon ollut kerran aikaisemmin. Tää on hyvin jännittävää. Me tultiin tämmösen vauvamäkeen, koska mä oon nuubi. Siellä Helmi nousee tähän huimaan issiin. Ja joo. Hyvä! Jeehee! Oi oi! Helmi pääs ylös. Mä lähden laskemaan ihan täpöä. Nyt tulee Helmin eka käännös. Tosi se ei tuu mun päällä. Hyvä! Oi oi! Ruuketu tulee taas kylään. Hyvä, että Ruu tuli oikein vastaan. Ruu istuu sohvalla ja... Tikku näyttää pyllyä. Tää kestä tätä asentoa. Ollaan nyt lähdössä Ruun luokse neljännelle vierailulle. Tikku sai kuulla siitä, niin se meni jo innokkaasti heti laukkuun leikkimään. Onks kivaa mennä Ruun luo? Tikku halusi myös viedä lahjaksi Ruulle tämmösiä herkkuja, niin me pakataan ne Tikun laukkuun. Niin ehkä Ruu sitten olisi paremmalla mielellä Tikun kaveri, jos Tikku haluaa olla kaveri. Täällä on nyt tapaaminen numero 4 käynnissä. Tikku on saapunut taloon. Tikku toi Ruulle myös lahjan. Täällä on myös lahjan. Netti Elinora. Kissa allergikko netti. Oikeesti? Testataan tykkääks Ruu. Maistuu.
nää jotain terveysherkkuja kyllä. Kaikki Euroopan lääkärit suosittelee. Kaikki Euroopan lääkärit. Hyvä. Joo. No, kiitos. Tuuks se nyt tikku ulos? Tää on Netan ensimmäistä tikkua. Mä jo luulin, että tuolla häkissä oli, laukussa oli koira, kun sillä... Tikulla on vähän nuha. Kyllä ruu nyt aika lähelle tuli tässä jotain. Oi, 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 nyt toi. Mikä toi oli? Tosta ei tapahtunut. Meniks sun lämpötyynylle? Mitä se kehtas? Täällä me nyt biiffataan ja näytetään hyvää. Tikku, yritetkö sä lyödä ruuta? Tikku, olihan minä en pääse. Ui, ui. Joo, tikun häntä ei oo edes pörröä. Ei ruunkaan oo. Kyllä ruul, kattokaa, sillä on vähän karvaa se hännäs, niin me nähdään kyllä, jos se on pörröä. Okei, tää menee jo paljon paremmin. Mä... Älkää kysykö mitä tikku tekee. Ruu yrittää tutustua ja tikku sekoilee. Mitä? Oh, sori, sun uusi penkki on vähän. Tää on mun uusi noja toi tikku. Sen tanssijalka vipattaa. Kattokaa tätä asentoa. Kattokaa. Ja nyt mitä jos tapahtuu? Niin. Hello. Mutta ruun tassuu. Ui ui. Mikä toi jäti? Helmi lähti käymään kaupassa ja jätti mut yksin näiden kahden pikku pönttöpään kaa tänne. Ruu tökkii tikkua. Ollaan tehty sikana edistystä tässä, joten mä oon tosi ylpeä tikusta ja ruipasta. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava, jos et oo vielä tilannut. Kommentoikaa alas, mitä videoita te haluatte tikun ja ruun kanssa yhdessä. Sitten kun meillä on 150k, niin me tehdään jotain hullua. Ja mitä teidän pitää kommentoida myös alas, että mitä se on. Hullu on. Hei hei. Saa suorittaa. Nyt tee se, tee se. Käänny, käänny, käänny. Ei.